Hello! Me ollaan kuullut nyt taas menossa kampaajalle. Ja syy miksi mä otan teidät mukaan on koska mä vaihdan mun hiusten väriä. Mua jännittää ihan hirveästi, koska mä menen väriin, mitä mulla ei ole ikinä ollut. Toivottavasti ainakin. Ja joo, mä ajattelin, että te haluatte nähdä, mitä tästä prosessista tulee, koska mä olen tehnyt tämmösen mun punaisista hiuksista ja pinkeistä hiuksista, joten mä ajattelin, että mennään nyt sitten tälläkin värillä. Ja mennään autoon. Niin tästä nyt tuli tämmönen turkoosi ja tää on nyt ekaa kertaa mulla värinä päässä, niin tästä saattaa lähteä vähän tätä ruskeata helpommin, kun jouduttiin vähän vaalentaa ja sitten laittaa sen oranssin päälle sitä ruskeata, tätä tumman ruskeata, mitä mulla on tässä, niin saattaa olla, että tää haihtuu vähän nopeammin, mitä se on sitten vaikka esimerkiksi toisen värjäämiskerran jälkeen, joten älkää ihmetelkö, jos tää vähän tässä haalenee. Mä yritän parhaani huoltaa tätä tosi nätisti ja kiltisti. Ja joo, ei mulla oikeastaan muuta sanottavaa kuin, että mä olen erittäin, erittäin tyytyväinen tähän hiukseen. Tää on jotain sellaista, mitä mä en oo ikinä ennen kokeillut. Ja mä olen erittäin innolla odotan tätä tulevaa vuotta tämän värin kanssa. Ja joo, en tiedä, mitä te ootte mieltä. Mä pistän kaikki noi kampaajan tiedot tonne alaboksiin, niin voitte sieltä käydä tsekkaan. Ja näin edespäin. Ja joo, näemme seuraavassa videossa. Moi moi!